pääsee hyödyntämään tätä tarjousta. Mennään suoraan asiaan. Kun sanon, että se muuttaa elämäsi, en tarkoita 500 €, vaan rahasummaa, jonka turvin voit mennä kotiin ja lopettaa työsi. Se on kuin varhaiseläke tai moninkertainen eläke verrattuna säästöihisi. Ennen kuin lähdette tältä sivustolta luulemaan, että olen menettänyt järkeni, kuunnelkaa minua. Tämä ei ole toinen video, jossa joku yrittää vetää sinulta rahaa pois, koska kunnioitan sinua ja haluan ansaita luottamuksesi. En anna tyhjiä lupauksia, kuten kaikki muutkin. Mitä eroa on näiden huijareiden ja minun välillä? Ensinnäkin olen Sanna Marin, enkä tarvitse sinulta mitään. Annan sinulle todisteita siitä, että projektini todella toimii. 1 000 000 € lupaaminen huomenna on yhtä lailla valetta kuin mikä tahansa muukin, mutta 1 500 € päivässä on täysin mahdollista. Tee laskutoimitukset. 1 500 päivässä on 10 500 viikossa tai 45 000 kuukaudessa. Kuunnelkaa tarkkaan. Voit katsoa tämän videon vain kerran. Mikäli poistut tältä sivustolta, et voi palata tänne, sillä linkkisi vanhenee ja sen myötä myös ansaintamahdollisuutesi. Sillä ei ole mitään tekemistä Forex-varastojen, pyramidijärjestelmien ja muun kaikkialla nähtävän hölynpölyn kanssa. Olen omistanut suurimman osan elämästäni sellaisten hankkeiden luomiseen, jotka voivat parantaa kaikkien suomalaisten elämää. Luomamme ohjelmisto päihittää kaikki kilpailijat ainutlaatuisella tekniikalla ja se soveltuu kaikille tietokoneille ja puhelimille. Sen ainutlaatuiset tekoälyyn perustuvat analyyttiset ominaisuudet mahdollistavat markkinoiden trendien ennustamisen, mikä takaa poikkeuksellisen menestyksen kaikilla rahoitusmarkkinoilla. Algoritmi tekee kaiken puolestasi, sinun tarvitsee vain seurata tuloksia. Testasimme tuotetta pienellä joukolla vapaaehtoisia, jotka ansaitsivat kukin yli 9 000 € ensimmäisen viikon aikana. Ikävä tuottaa pettymys, mutta voit ansaita vain 7 500. Vaikka kyse olisi pienestä rahasummasta, erityisiä taitoja ei tarvita. Jos näet tämän videon, se tarkoittaa, että laitteesi tukee tätä alustaa. Saatat ihmetellä, miksi valitsin sinut, enkä pitänyt näin ainutlaatuista algoritmia itselläni, kun se voi tuoda niin suuria voittoja. Vastaus on yksinkertainen. Päätin tarjota tätä ohjelmaa 100 satunnaiselle käyttäjälle, mutta se osoittaa, että vain 50 heistä todella yrittää muuttaa elämäänsä. Toivottavasti olet yksi näistä 50 ihmisestä, jotka haluavat tulla taloudellisesti riippumattomiksi, koska sinulla on mahdollisuus kokeilla algoritmia